Miksi juuri tämä hahmo? Sallis, kuka ei nyt tykkää siitä. Kiitos paljon. Vielä suuret aplodit. Seuraavaksi saanen pyytää lavalle Namina Cosplay Merry Go Round Sparkler. Miksi juuri tämä hahmo? Hahmo on ihana ja koska on kokonaisuudessaan tehty jolle osaa löytyneistä materiaaleista, mitään uutta ei ole ostettu. Suuret aplodit tälle. Kiitos. Seuraavaksi pyydän lavalle Lucyn hahmona Pinkie Pie. Miksi juuri tämä hahmo? Koska mä jotenkin tuntuu vaan, että Pinkie on niin minä ja mä rakastan niin paljon ihmisen hahmossa on jotenkin. Tosi hyvä. Aplodit. Seuraavaksi lavalle astuu Eridan hahmolla Queen Chrysalis. Miksi tämä hahmo? Aivan totta. Aplodit. Seuraavaksi lavalle astuu Jessica hahmolla DJ Poetry. Haluatko sanoa jotain? Miksi tämä hahmo? No, ne on yksi lempparikoneista. Lyhyt ja ytimekäs. Aplodit. Seuraavana lavalle astuu Lotta hahmolla Rainbow Dash. Miksi tämä hahmo? Rainbow Dash on 20% kuumpi kuin kaikki nämä muut. Can't argue with that. Kiitos. Nyt pyydän vielä lavalle kaikki kossaajat. Voitte ottaa tuota ryhmäkuvaa. Peremmälle vaan. Vielä raikot aplodit kaikille osallistujille. Kiitos paljon. Takaa vasemmalle. Kiitos. Vielä viimeinen